Alkuperäinen idea oli se, että me haluttiin rohkaista suomalaisia kampaajia tekemään enemmän hiuskuvia ja myöskin saada näkyvyyttä näille hiuskuville ja suomalaisten kampaajien duuneille, ja mun mielestä me ollaan onnistuttu tässä aika hyvin. On maailman paras. Tässä hän ja hänen ryhmänsä. Hän on Oona Kivelä, olkaa hyvä! Of the set, but at the same time it's very, very soft, so really it suits the rest of the image. Gone on smile, your joints so out of place, miles from the world, so far from the human race. On your wildest face paint, I see the tracks of tears, running around like a mouse in a cage, falling down. Thank you very much. Illan tärkein osuus, tämän ruvetaan nimittäin jakamaan niitä palkintoja. Meillä Trendissä hiusjutut ovat tosi tärkeä osa lehden sisältöä, ja sen takia musta on erityisen kiva jakaa tää palkinto. Nelli Palojoki, Prime Hair Beauty Design. Hyvät naiset ja herrat, Finnin Hairdressers Choice vuosimallia 2011 on. Nelli Palojoki, Prime Hair and Beauty Design. Kilpailun taso oli tänä vuonna taas erittäin kova, mistä me oltiin hirveän ylpeitä, onnellisia ja iloisia siitä, että jengi on satsannut niin paljon. Ja myöskin se, että opiskelijasarja oli todella kovatasoinen. Opiskelijasarjan voittaja on... Jessi Rimmi, onneksi olkoon! Sarjan voittaja on Marika Salonen, AKO-akatemia. Okay, so this is the big one. The winner is Manuela Nordman. Manuela Nordman, Salon da Costa. Thank you.